vai mistä? Nauhalle lentoon lähtee. Niin, missä se Marko viskaa? Tai sit ite pitää viskaa. No se sekin onnistuu. Kain. Kepikin. Tuo alemmas niskat menee nurin. Tarpoo pikkuisen tyyntyä. Miten tää vaikka väliin? Korkea läpäri. Tää oli aika korkea. Mikä on siellä on tapahtunut?
Heikki, tuloa vaan. Tuli linjalta pois, tuli. Pystykää kiinnosti baariin. Hei, pampuus.